Jypin aloittama ketju on kolmoseksi merkattu Anssi Löfmanin johtama hyökkäyskolmikko. Jan Latvala sekä Niko Tuhkanen avaamaan peliä omalta alueelta. Latvala, joka oli loukkaantuneena, pelasi alkukaudesta 3 peliä sekä viime viikon 2 kamppailussa. Latvala oli mukana Smoldermanin loistava paikka Repikin esityöstä, mutta eipä saa Smoldermanin kuitenkaan pistettyä kiekkoa reppuun. Hieno suora hyökkäys tulee kuitenkin pelikaaneelta ja Jypilläkin aukeaa tilaa hyökkäykseen. Hännikäinen passaa keskustaan. Löfman yrittää vielä takatolpalle. Hännikäinen saa nostettua keskialueelle, josta Pietilä palauttaa nopeasti kiekon päätyyn ja Alanne lähtee ahnaasti Löfmanin perään. Kuppulainen kyttäämässä hyökkäys siniviivalla. Ottaa keskikaistalta Mikko Viitasen mukaan ja Viitanen tekee maalin. Nyt on erikoinen mies tulossa Jypiltä hyökkäyksen ylimmäisenä, mutta mikä siinä, Mikko Viitanen paiskaa kiekon maaliin. Ei vielä maaleja tällä kaudella, niitä ei syntynyt viime kaudellakaan, mutta JYP miltei ihan ensimmäisistä hyökkäyksistään 8 minuutin kohdalla tämän luoman ränniratkaisun. Jörninen jättää Ritamäelle, Ritamäki ampuu pienestä kulmasta ja itse tulee Haskalle maalin eteen ja kiekko on maalissa. Se on Janne Ritamäen tahtomaali, mutta maali todennäköisesti kuitenkin merkataan, jos se hyväksytään jollekin muulle ja ennen kaikkea Jesse Rohkalle. Ei maalia, ei maalia, eli Janne Ritamäki ottaa rangaistuksen. Perin, Piilman keskustassa luoma viivalla, luoma asettaa, mutta ei laua Perin. Ja nyt lähtee luoman laukaus, tolpassa käy. Perin irtokiekossa. Ei kuitenkaan maalia, mutta kyllä tässä puhelimeen mennään. Perin takaisin luomalle. Ja sinne jonnekin räpyläkäden puolelle ristikon tuntumaan kiekko menee. Aivan kuin olisi tullut tolpasta ulos. Tuomio Kaukokarilta. Ei maalia. Eli ylärimasta ponnahtaa Mikko Luoman laukaus takaisin kentälle. Ilman nostaa kiekon sinne maalin läheisyyteen ja Hurrin takaa Perriin pääsee kiekkoon 2-0 Jypille. Perriin tarjoilee Tuomas Piilman, pistää kiekon ylämummoon ja lukemat muuttuvat ajassa 13-03. Pelikans on hallinnut ensimmäistä erää, mutta JYP viimeistelee tehokkaasti 2 maalia ja yhden kerran mahdollista JYP-maalia tarkastettiin myöskin videolta, mutta se oli ylärimalaukaus. Tuoma. Perin katsoo Tuppuraista koko ajan. Tuppurainen joutuu tuottamaan haltuun ja Hubacekin avopaikka. Ja siitä lukemat muuttuvat 0-3. Peter Hubacek on tehnyt 2 peräkkäisessä pelissä maalin koko kauden. Maalimäärä on 3 kappaletta. Vähän onneakin Jypillä tässä ylivoimamaalissa oli. Lukemat muuttuvat 0-3. 0,5 minuuttia jää Jan Latvalan rangaistusta vielä jäljelle. 3+1 Peter Hubacekin tehopisteet. Hubacek. Kiekko jää pyörimään JYP-alueelle ja Rohtlasen nappaa. Rohtla Pietilä. Pietilä laukoo hyvän vedon ja siinä on Rohtlan paikka ja Ritamäki 1-3. Pelikans onnistuu kaventamaan heti 3. erän alkuun. Janne Ritamäki viiveistelee tämän kauden 2. maalinsa. Tuomas Tarkki yllätetty ensimmäisen kerran tällä kaudella. Jesse Rohtla sekä Juha-Pekka Pietilä ovat maalin syöttäjät. Maalintekijänä 28-vuotias Heinolan kiekon kasvatti Ritamäki heti 3. erän alkuun. Pois. Takaisin Hubacekille, Lahtelalla pitkä vaihto alla, nyt painaa jaloissa luoma laukaa ja kiekko maaliin Markus Hännikäinen. Ottelu ratkeaa, kun 3. erän puoliväliä mennään. Hännikäiselle 4. maali JYP-paidassa ja jo 9. tehopiste koko liigaurallaan. Ennen tätä kautta Hännikäinen oli tehnyt vajaseen 60 pelin 6 pistettä. Hännikäinen ohjaa Mikko Luoman siniviiva laukauksen sisään ja yleisö alkaa poistumaan lehtereiltä. Voittaa 2 kamppailussa Pöyhösen. Salosen syöttö suoraan Mäenalaselle. Salonen on ollut suurissa vaikeuksissa tänään. Juuso Ikonen karkaa Pietilältä läpi ajon. Onko tässä 1-5? Pietilä ei pysty tekemään maalia. Onko näin, että kiekko pyörähtää lavassa juuri laukaisuhetkellä, mutta heppoiseksi joka tapauksessa tällä kertaa jää Ikosen yritys. Ja siinä tulee tämän ottelun viimeinen purku. Hietanen lyö kiekon Pelikans alueelle.
Ja sekunnit kuluvat ja JYP nappaa tämän kauden ensimmäiset vieraspisteensä ja nappaa 3 pisteen voitona Pelikanssin kustannuksella. Pelikans puolestaan ajautuu jo